suuttuu. En tiedä. Hyvä maisema. Aurinko paistaa. ลมแรงมากสวัสดีค่ะวันนี้จ๋าจะพามาเล่นหิมะHaluatko mennä tuolla? Ei, kun se oli niinku tota väliaikainen numero. Mulla oli tota, mulla meni liittymä kiinni, se oli sellainen prepaid numero. Rokki soimaan. Parempi. Hyvin meni. Oli se jo vähän parempi. Ei nyt kyllä mennyt ihan nappi. Miksi sä sillä tuut? Miksi et sä ottanut sitä pulkkaa, hä? Ota pulkkaa. Rokki soimaa. Otetaan täältä nyt sitten. Hyvä.
Oh,